mä tein suklaakakkua. Tää oli semmonen mikroresepti, että ja sanottiin, että tää on tosi vaarallinen, koska olet niin helposti päivin ja öin vain 5 minuutin päässä herkullisesta suklaakakusta. Nyt sut on kovalla toi telkkari. 5 minuutin päässä herkullisesta suklaakakusta. Ja tää tosiaan on tämmönen. Tää on ihan jotakin muovia. Ainakin siis näyttää siltä. Ja sitten jos tähän iskee lusikan, niin se on tosiaankin niinku ihan... Siitä ei oikein sellainen palaa saa. Se pitää sillain pikkusen ehkä sahata. Noin, tommonen. Mutta ei tämmöstä tee kovin paljon mieli syödä, että en tiedä mikä meni pieleen. Oliko se liikaa mikrossa? Tommonen.